Terve! Eetu kanssa Minecraftia ja striimataan samalla. Kyllä, täällä ollaan. Eli kaikki ne, jotka katsoo tätä Thunderi-videota, niin aika ihmetelkö, kun meitsi vastailee välillä noihin striimin kommentteihin jotain. Niin. Joo, ja mäkin vastailen niihin varmaankin, niin joskus jotain. Kyllä, kyllä. Mitä me tänään tehdään? Itse asiassa mä en tiedä. Mutta Niin. Nyt. Mulla oli kyllä jotain mielessä, että mitä me voitais tehdä. Vittu, olihan siellä kirvessä. Ainakin me voitais varmaan vähän tyyliin laajentaa tätä meidän kämppää. Meinaatko? Ollaanko me oikeasti valmiita siihen? No en mä kyllä tiedä oikein vielä. No, voitais me kyllä, koska me tarvitaan tilaa arkuilla. Niin saat tämän toisaalta naupakin. Joo, mä väänsin sen siihen nopeasti. Mitä mä oon laittanut siihen? Siellä on nää koalit sun muut paskat. Moro Tegilog, moro Madden. Mitäs tässä? Ajateltiin vähän pelata ja Thunderi nyt nauhoittelee tätä, niin sit striimataan samalla niin kuin viimeksi. Tää meni viimeksi niin hyvin. Kyllä. Miksi meillä on joku trappi tässä? Vittu, sä et pudonnut siihen. No en. Saatana. Mä ajattelin, että se on niin näkyvät. Kiva hei, kiitti näistä. Joo, ei mitään. Mä testasin vesihommaa. Vittu, se taaskaan toimi, saatana. Miten me saadaan tää toimimaan? Mä haluan pellon tänne. No niin mäkin. Siis kyllä sinne menee vettä, mutta kun me ei nähdä sitä, niin se on vähän kyrpä sen takia. Nihkeellä. Tosi nihkeetä. Okei. No okei, aloitetaanko siitä nyt, että laajennetaan tätä taloa tonne kauemmas, takaisin. Sitä ei välttämättä tarvi laajentaa. Mä mietin, että jos me tehtäis takaovi ja... Tai mitäs me tehdään tokakerros? Mä oon halunnut tokakerrasta aika pitkään. No, vittu, tosta lähtisi. Se on valmis. Sä nukut siihen. Hei. Sinne nukkuu, saatana. Ei mut ihan for reals, man. Tehdäänkö? No, kyllä Tehdäänkö semmonen kivinen tokakerros? Kivinen? Kivinen. Tehdään tähän ovi. Tohon. Tähän. Ja ovi. siitä sit niinku rappuset. Tästä rappuset. Niin. Puu- vai kivirappuset? Kivi. Okei, mä voin duunaa ne nopeet. Teen ne. Mä teen sen ove. Joo. Kyllä. Terve vaan striimissä oli joillekin. En mä tiedä, kuuletteko te mua? Kuitenkin. Ne kuulee ne. Okei. Terve vaan kaikille. Terve kaikille. Mä olen terve, joo. Oot sä nähdessä? Olen. Ihan vittu hyvää editointia. Et sä siihen, voi vittu sä oot kyllä hessu tyhmää. Mä osaan tehdä enää ovea. Tehdäänkö se vaan laudoista? Tehdään. Joo, lautoja niin kuin 6. Joo. Ja sillä... Ei Vitit sä mitenkään yrittää? En mä tiedä jaksaks mä. Tää on nyt niin turhauttavaa, että... Näin, hyvä. Missä mun rappuset? Ei tää niinku, tää ei taas toimi yhtään. Venas ne hetki. Tosta ei voi liikkua, jotenka se pitää vittu laittaa tohon. Joten... Get away. Näin. Give it away Se on now. valmis. No. Se on valmis nyt. Onks tässä nyt tokakerros? Oh. Hei, skarppaa vähän. No joo, Venä mä kaadan tän puu, se on ihan omasti tosta jälleen. Mene vittuun siitä. No hyvä. Elikkä toinen kerros rakennetaan siis meidän luksuslukaaliin. Mulla iski hirveä laki äsken. Ei se mitään. Täällä toimi. Totta kai toimii. Kuinka korkea sä ne haluat tästä? No siis, miten sä vedät niitä rappusia? Mä ajattelin niinku, että tätä seinää vielä, että vittu smuutisti tohon noin. Vittu olisit heti saanut. Voi vittu No, mä ajattelin, että se on jotenkin täysin legit. Jos emme nyt tehdä niinku siirretä tuota seinää, niin me tehdään tosta niinku tonne ylös. Kato, mikä toinen kerros se on, että tästä niinku menee rappuset pois päin tästä rakennuksesta. Hessu nyt siellä vittu. Sä oot niin tyhmä.
Joo, video jumittelee. Teillä on huonot internetyhteydet nimittäin. Niin. Mä katsoin itse tätä striimiä tässä koko ajan, niin se toimii täydellisesti. No niin, hienoa. Tätä Jouko minä tarkoitin. No niin, nyt sä voit varmaan vetää käteesi. Kyllä. Joo. Tehdäänkö koivupuusta? Oi koivupuu vaikkapa. Joo, kato, tehdään koivupuusta vaan, kun meillä on tää meidän talo muutenkin koivua. Joo. Mä teen tähän sellaisen NS-katoksen. You know what I'm saying. Joo. Mä teen meille tänne crafting tablein tänne yläkertaan oma. Joo. Tän hetkinen, itse asiassa en tee katosta, vaan... Niitä ovi tulee. Vaikka siihen. Se on ehkä ihan ruma paikka, niin pistä siihen vaan. Siistiä. Joo. Oh! Fuck you. Puole. Putosin alas. Huikea raksamies. Pitää palkata kuin parempi raksamies. No vittu. Jätkä hakee kohta saikkuu kuitenkin. No pakko varmaan. Se on kato lauantai ja mä haluan viikonloppuisin töissä muutenkaan olla. Saigon. Saigon on ainoa ratkaisu siihen. Eikä se olisi vähän niinku siinä sitten. Ainoa vaan, että pitää jonkunnäköinen kaide ehkä tehdä. Vai mitä sanoo? Niin. Joo, en mä tarviiko. Tarviiko. Mitä sanoo Jesus Speaks? Mä voisin tehdä näistä rappusista niin kuin semmosen 2-osasen, tiiätsä? You know what I'm saying? 2-levyisen. Niin. Joo. 2-levyisen. 2-levyisen. Kuulosti niin hyvältä, mutta silti sä tajusit. Joo. Hyvä. Meillä on yhteys. Me ollaan sukua. Niin. Mä en oo kato mikään eilisen tee. Mikä vittu tolleen? Oi jumalauta. Saatana. Meillä on kaunis yläkertaa. Ikkunat pitäisi saada. Mä hoidan. No meidän pitäisi aluksi löytää vaan tiekka Jekko. Jostain. Joo, sitä löytyy varmaan. Tuolla on noita lammikoita ympärillä, niin ehkä siellä pohjassa on. Ehkä. Se voi olla hyvinkin pitkälti niin. Voin käydä sen kimppuun seuraavaksi. Katon voisi ehkä tehdä tähän. Joo, tehdäänkö katto samalla lailla miten tässä alakerrassa, että tästä tummemmasta puusta? Joo, se on ihan hyvä. Joo, se on ihan jees. Mä käyn noutaa sitä vähän tosta downstairsista, jos meillä ei suona muuten sitä. Nope. Moro kaikille. Moro. Täällä on Thunderikin, älkää ihmetelkö siis. Jokainen, joka haluaa nyt käydä katsomassa tämän sitten jälkeenpäin, niin palikka Thunder YouTubesta niin löytyy. Joo. Sieltä löytyy mun yksin pelailua, sitten näitä Eetun kanssa pelailuja. Jep. Mun pitää vähän harvestaa täällä. Ja mä tiirailen välillä muuten mun frapsia, että nauhoittaakseen, koska mun koneellani on niin vitusti tilaa. Ette uskokaan. Eetu. Miksi tuli hiljasta? What? Anteeksi, mulla on vähän teknisiä ongelmia. Allata. No niin, joo. Mä huonosti kuuluu, mutta ehkä se tuosta kohta korjaantuu. Kai se pikkuhiljaa. Niin, nyt korjaantuu. En tiedä mitä tapahtui. No, mun skype räjähteli, kun sä sanoit. Meitä tekee tää lasia nyt. Ai sä löysit sitä sändiä jo? Joo, sitä oli tossa viereisessä lätäkässä. 2 vai korkea katto? 2 vai 3 korkea? Vittu mä en saa puhua. 3. Elikkä tohon lyödään vielä 1 lisää ja... Joo. No voi perkele. Hetkinen tosta. No. Hei, mitäs muuten kuuluu kaikille, jotka siellä striimissä pyörii? Oletteko tehnyt mitään kehittävää? Ette varmaan oo, mutta... Elikkäs lyödään tosta. Mä tarvin lisää tätä
valkoista puuta? Mulla on. Viittiks tuoda? Mm-hmm. Mulla meinaa loppu just äsken. Täällä mä oon. Saat sä heitettyä mulle? No. Fuck! Dang it. Tuu hakee. Heitä ne siihen crafting tablein päällä olevan puun päälle. Ah. Koitan kikkailla, että mä keräilen täällä. Oho, mä heitin sitten miekan sinne. No. Thanks, spanks. No, haluuks tää nyt ottaa ne? Noniin. Joo, piisaa. Joo. Riittää. Loppu. Uskoisin ainakin, että näin riittää. Mutta me voitais kyllä jotain muutakin varmaan krätä kuin tää yläkerta. Ihan vaan vaikka sen takia, ettei tää video käy tylsäksi. Käy. Mitä ehdotuksia? Otetaan striimistä joku ehdotus. Kertokaa, mitä me voitais striimissä oli ja tehdä. Joo, kertokaa. Mä katon sitä silmäkovana tässä. Vai, joo, ehkä mä oon hiljaa. Kato, Röpönen tuli sinne ja huutelee bänniä Röpöselle. Kuka on Röpönen? Röpönen on mode täällä. Se on vitu Jonne ite. Se haukkuu kaikki Jonneksi täällä. Oh. Hetkinen, eiks mäkin oo modena siellä? Taida olla. En mä itse tiedä. Mun mielestä mä oon. Mä tein vahingossa nappeja ihan vitusti. Meillä on nyt 24 nappia. Vittu sun kanssas. No, ehkä me keksitään jotain. Nyt on niitäkin. Ehkä me keksitään jotain järkevää niille. Tehkää terassi ylös. Itse asiassa joo, voitais oikeastaan tehdä, mutta tehdään se släbeistä. Oho. Tää nyt häirittää mua, kun tää on näin saatanan ruma. Mä otan tän vittuun kokonaan. Sen vois oikeastaan tehdä tähän oven viereen. Tai tähän, no vartoos nyt kun sä tuut sieltä, niin. Joo, Venä mä teen tähän aija. Aija. Jätkä tekee aijan siihen. Joo. Tälleen suomalaista. Tehtäisikö valkoisesta vai tummasta puusta? Valkoisesta. Okei. Sitä on helpommin saatavilla. Niin, no mun pitää tehdä släbejä nyt. Täällä on mulla hei näitä valkoista puuta, haluat? Joo, haluun. Heitän tähän, no mä heitin ne kaikki tähän, koska aita. Koska aita. Venä. Miten mä pääsen kotiin? No ihan... Pitääks mun oikeesti kiertää tuolta? Voi mulla. Pitää varmaan. Shit happens. Oho, ja sit joo, tää ei mene hyvin. Nyt ne, jotka kattoo tätä striimiä, niin nauraa mulle ihan vitusti, kun mä oon niin evo. No se on hyvä, että ne nauraa sulle. Voi vittu. Jäätävä linna, kun on Keskisen linna. Vesa Keskinen, siis sehän on meidän sponsori. Niin on. Purkkaprinsessa on toiminut nää kuulokkeet, nää on tosi hyvät. Mä dikkaan niitä tosi paljon. Katsotaan montako... Hetkinen. No, mulla on nyt 30 slabia tossa. Vittu slabia? Mitä se? Äijä puhuu jotain ihme stadislangia. Sori, mä en asu stadissa. Joten mä en... Asut sä Hesessä? Joo, asun Hesessä. Ebin. That's why I'm fat. Sä et ymmärtänyt sitä läppää, sä oot ihan noob. No niin onkin. Et sä tiennyt, että Hese on yhtä kuin Helsinki? No en kyllä tiennyt. Tää. Oh, hyvä. Fuck you. Mun piti sanoa sulle, että vuoron pätevää fix. What the Ei. Tietysti. Millähän mä pihvillä kaivan meille hiekkaa tää. Pihvillä? Ei mulla on lapia. Fuck yeah. Pihvi on poras ja lapia. Alkaa tekee mieli pelaa Minecraftia, mutta ei voi kun kattoo tätä. Mutta ei me kauhean kauaa tätä nyt, niin saatte sit sen jälkeen. Onko ne varma, ettei kauan. Voi olla, että tässä menee pari tuntia. Niin sitä ei ikinä. Mä luulen, että mä laitan striimin kiinni muutamaksi tunniksi sit illaksi. Sit voi olla, että mä illalla jatkan. Katsotaan, mitä Eetu keksii. Mut mun puolesta voidaan pelaa kyllä Thunderi sun kanssa ihan tätä Minecraftia vaikka kuin kauan, mutta... En tiedä, haluaako audience sitten. No, kyllä mä luulen, että on aika hyvä setti. Toivottavasti ne haluaa. Niin. Me pitäis tehdä portti tohon, että me päästään täältä takakauttakin sinne rappusille, sinne se aita. Sinäkään tees. Creeperi, fuck! Et
zombikin seuraa. Ja se räjähti. Voi vittu, menit sä nyt rikkoo jotain? No, sinne meni meidän ansaan. Shut up. Miksi Soul Sandit vähän levis. Soul Sandit levis pientä. Ei mitään. No kunhan ne vedet ei leviä sieltä. Sulla on hieno huonekasvi. Se on ihan törkeä vanha. Se oli Ikeas-tyyli semmonen. Se oli joskus tän kokoinen, kun me saatiin se. Mä näytän nyt striimikatselijoille tässä. Niin se on nyt kasvanut tohon mittaansa ja se on edelleen hengissä. Se on varmaan 10 vuotta vanha. En mä nyt tiedä, joku 7-8. Mitä mun piti tehdä? Niin, lisää ikkunoita. Joo, tee lisää ikkunoita. Sä teet tätä terassia täällä. Tää on nättiä oikeesti. Ai että. Sitä paskaa. Hei, se on kaunis. Ihan niinku oikeesti kaunis. Mitä kauniska sinä? Hyi. Mitä vittua? Nyt loppuu. Niin. Lopeta. Mä voin kun mä oon sun seurassa. Hetkinen. Musta nyt tuntuu, että joku ei oo oikein. Mä oon yöllä pihalla. No, kuolen jos kuolen. Niin sä oot siellä. Joo, mä hakkaan vähän niin hyvää puuta tässä meille. Että saamme lisää noita släbejä. Mä teen aitaa tohon terassiin varten. Joo, tee. Se on hyvä vaihtoehto. Tarkista hei, et sulla nauhoittaa vielä. Joo, kyllä se nauhoittaa. Kyllä sinne nyt pitäisi mahtua oikeesti niinku joku vähän reilu tunti. Uskoisin ainakin. Vittu mä nyt oikeesti nyt on vähän pelkoperäisesti, koska toi zombi hyökkää. Tai creeperi tai joku semmoinen. Kato nyt hamppua taustalla. Nyt jätkät, hei, miksi mulla olisi täällä jotain? Jonneista. Mitä haluan postissa, Vipa? Sä saat laittaa postissa ihan mitä vaan sä haluat. Lähetä sille kakkaa. Älä lähetä kakkaa, se on toi ilkeetä. Lähetä nyt. Hei, mun on pakko tehdä vähän säädöksiä. Noin hyvä. Ja taas jatketaan. Mä en tiedä, oot sä etu tahallas hiljaa välillä vai lakaaks mulla oikeesti toi Skype noin vitusti? Mä oon aika paljon hiljaa, kun mä vaan tätä tässä. Teen näitä aitoja. Sä keskityt. Keskityn nimenomaan. Joo. Mulla on tässä nyt aidan pätkä. Mä en tiedä mihin suuntaan sä oot tätä laajentamassa. Ja mulla on täällä joku jostain syystä pala rappusta. Haha, fuck you, mä keksin. No niin. Reitin. Mutta nyt mä rikon sen, ettei tänne oikeesti tuu joku homo tekeen hommiaan. Eiks meillä ole toi crafting table ylhäällä? Hyvä juttu, muunat ja ei ole vittu. Älä kysy, en tiedä. Helvettiä jätkä. Nyt hiljaa. Ei nyt hiljaa homo. Joukolla on kamera, mutta me ei nyt laitettu sitä, kun se viimeksi lagasi tosi paljon, kun mä niin toin sen tähän striimiin, koska Joukon netti ja kone ja kaikki ei oikein nyt handlaa, niin parempi näin. Mä sanon sanan, jos sallit. No, anna tulla. Haista vittu. No, haista paska. Mun netissä ei oo mitään vikaa, mun koneessa on ihan vitusten vikaa. No, koneesta kiinni, sori. Joo, kuinka iso terassi tehdään? Tää vittua toi creeperi teki. Vittu, jos sä sinne nyt räjähdät, niin mä tapan sut. Vittu. Fuck logic. Creeper tappaa itsensä, mä tapasin sen jälkeen. Joo. Mitä sä Eetu teet? Jaha, tuli teknisiä ongelmia. Nettini katkes. Sori, pätkäsen.